kakkoseen. Että jos menehän tuolla aina noit purkikauloja, mutta niille ei voi mitään. Tuo on sama, että siitä saa. Tää on lisätty vai? Siinä on tuon verran syksyiltasella 9 mettäreillä pitkäkin. Ai se tuli jo tuolta, no selvä. Hyvä toi oli. Mä kerran tiettys ihan oikeesti, että sellaisen tilanteen. Mä lähden juuri arvaan. Mä illan viimeinen ratsastaja oli Iran kautta. Ja kello oli jotain 21.30. Kuvaat sä?